itse asiassa me nähdään toi ovi, kun menee kiinni. Nee. Tiedetään, että Me käy huutaa vähän sillä. Okei. Mä etin täältä jonkun hyvän piilon. Joo. Kiva se sain. Meneeks? Hui! Oh. Mä alkoin naurattaa, niin mä vahingossa painoin tästä piirren tästä päivästä. Ai kauhea. Apua paska saatana. Ui! Siellä on Jälleen, ei vitsi, ei ihan mennyt vielä. Ei paskaa, vai joudutaanko me vielä mennä sekoilemaan? Sitten me repeiltiin Superin kanssa siellä kaapissa, kun me vahingossa otettiin, tai Superi otti vahingossa kuvaa ja mä alkoin naurattaa, ja sit mä otin itekin vahingossa kuvaa, no sit mä sanoin, että ei. Se oli kyllä hyvä se kellaripiilo. Jep. What a bitch. Muija on heitellyt lattialle pleittei. Show yourself. I want to take a Pepsodent smile. Hirveet kiusaamista. Kattokaa mikä paska kattaus, kattokaa tätä sinistä mun kiitos. Jep. Niin ja toi yksi lautanen on tuolla lattialla, kun kattoo tonne huoneeseen päin, mistä tulee aina. Mut silloin muuten viimeksi, kun mä tuun teidän kanssa samaan kahviin. Juu. Niin silloin viimeksi, kun mä kuolin, ja sit kun mä seurailin sitä kummitusta, niin kun se kulki siellä, niin se välillä niinku huntin aikana se heitteli esiin. Mitä Ja kun se käveli, niin sitten siinä ohi jostain pöydältä, niin siitä vaan tippui joku aviomuki. Raivokas. Tossa on muuten fotokamera tossa pöydällä. Voidaan ottaa Pepsodent-kuvia. Mä en ota enää kuvia. Okei, mä otan maisemakuva. Ai niin, pitäisikö... Kun meidän sanitut ei laske tarpeeksi nopea, kun me ollaan tässä. Ai niin joo. Nyt se on silleen attack. Mut kun mä haluaisin kyllä nähdä... Se soittaa pianoa. Ei mun puhelin soi. Alma mene ulos. Hei se ghost tulee!